Niin kuin eilisen, mä muistan sen, kun mentiin lakkoon nauraen. Sit se lakko kai kumottiin, vankeudella uhkailtiin, jos se palaa vanhaan ammattiin. Nyt lääkekaapilla vedetään oksinormia, jotta pääsis vittuun näistä hommista. Ja toiveikka aina kollattiin perustuslakia ja ammattioikeuden poistoa. Pienen hoitsun elämää ei palkkaakaan saa enempää, vaik vasten tahtolain nojalla töihin määrätään. Suomi hoitsun elämää kaikki puoli perseestä. Onko AY-liike voimaton, jos lakot kielletään? Poltetaan vanhainkodit ja niistä mummot pöllitään. Vanhusten hyvinvointihan ei oo kiinnostanut ennenkään. Ja niinhän siinä kävi, kun kukaan auta ei. Tuo hervontalainen demari meiltä toivon rippeet vei. Suomi hoitsun elämää, ei enempää, ei vähempää. Ootan vieläkin vuoden 06 iltallisia. Pienen hoitsun elämää, työ on ihmistärkeämpää. On ihanaa kun tuntee, että joku välittää. No se samainen hoitsu tarttui työtarjoukseen. Palkkataso ja tessi veivät rakennuksille. No se menee kuinka menee, onneks päättäjät muistuttaa. Kuinka kaksin käsin hakata saa tehohoitajaa. Pienen hoitsun elämää on ajoit